Hei, sinä! Hei, yes! Mä oon Jaana Vitikainen Zellström ja mä etsin tietynlaista hedelmää, semmoinen keltainen, pyöreä, auringon kaltainen, mä en tiedä miten mä kuvailisin sitä, iloinen, pyöreä. Siis appelsiini. Appelsiini, yes, exactly! Ne on tossa. Siinä! Mahtavaa, kiitos! Hei, kiitos sinulle! Kiitos tosi paljon! Hyvä. Näin se homma menee! Hyvä. Näin se toimii! Minä kysyn, sinä vastaat! Kiitos! Mahtavaa! Tässä ne on! Tässä! Yes! Appelsiini! Yes! Exactly! Joo! Hyvä! Kiitos! Hei! Siinä! Yes! Valitse tuote! Yes! Valitsen appelsiinin! Näin se homma toimii! Kiitos, appelsiini! Yes! Kiitos! Kiitos! Hei!